Ja Mikael Järvinen, ennen tuota Ilves tupla back-to-back-pelejä, niin vähän muutettiin kokoonpanoja ja siirryt siihen ykköskentän laitaan, niin ihan kivasti tuntui kulkevan, niin millaista siinä Laju ja Krissen kanssa oli pelata? Joo, ihan hyvin sujuu ja totta kai tosi hyvä pelata, että hyviä pelaajia siinä, niin on helppo sopeutua heidän tyyliin. Ja mennään nyt sen aikaa näillä, kun siinä saa pelata ja katsotaan jatkossa, että kun saadaan äijä taas tuolta terveyspuolelta kuntoon, niin että millä mennään. Nyt jatkuu nämä back-to-backit sitten Lukkoon vastaan, niin millaisia nämä ylipäätään on pelaajalle, kun pelataan perättäisinä päivinä molempien kotona samaa vastustajaa vastaan? No onhan nämä ihan semmoisia mieltä avartavia, että saa vähän niin kuin keskittyä siihen samaan vastustajaan vähän niin kuin useamman kerran, ettei tarvitse olla, että se olisi vain yksi peli siellä täällä, vaan että se, että jos edellisenä päivänä ei joku onnistu, niin sä pystyt sen seuraavana päivänä korjaan, että tulee vähän semmoista mini-playoff-henkeä siihen. Että tietysti meidän sarjaohjelma on ollut sellainen, että olisi näitä voinut olla jo vähän aikaisemminkin, että ollaan pelattu aika harvakselta ja nyt tulee sitten aika tiuhaan tahtiin näitä, että, mutta se on meille ihan hyvä, että kyllä meillä jalka kulkee. Millaisia ajatuksia ylipäätään Lukosta, millainen joukkue se sun mielestä on? Hyvin tiivis ryhmä ja kokenut joukkue, että ollaan tässä viime vuosina paljon pelattu heitä vastaan ja että oikein kovia pelejä, että siinä vahva puolustaminen on heillä siellä niin kuin takana, että mitään ei varmasti tule hyökkäyspäässä ilmaiseksi. No millaisia pakotteita ja pelityyliä se meille on, että mitä meidän pitää pelata tuommoista joukkuetta vastaan? No kyllä omalla tavalla olla tosi nopea ja suoraviivainen, että kuitenkin kaikki tila ja aika pyritään koko ajan siellä vastustaja ottaa pois, niin siinä ei auta, alkaa hieroa liian hienoja. Tällä kaudella ei olekaan vielä Lukkoa voitettu. Kaatuuko tänään Lukko? Totta kai. Kiitos.